Tuossa ei saa olla selkä kipeänä. Ei, vähän siinä joutuu kyyrys olemaan, viikate liian lyhyt. Kyllä se menee. Nykyisin tämä on semmoinen taito, että tätä ei enää moni osaa, siis kunnolla niittää viikatteella. En osaa se on harva osaa viikatteella niittää tänä päivänä. Minähän en ole vielä vanha mies, mutta isä opetti aikoinaan miten niitetään. Enhän ole mistään maatalosta kotoisin, silloin olisikaan jo ollut traktori ja niittokone tai hevosella vähintään, mutta oli meillä aina lampaita ja kaneja ja tämmöisiä, joille piti olla heinää, niin kyllä sitä piti niittää ja kerätä ja panna seipäälle ja kuivata. Joo, mutta tää on helppoa, sitä vaan tuosta noin vaan. Näin vaan, niin se heinä kaatuu. Kun sä vedät tosaan, niin näet miten se menee vakoihin tuohon ilman, että mulla on siipeä. Ei näin karkealla tarvii edes siipeä. Sitten jos mennään ihan ohkaisen suoheinään, niin sitten on hyvä, että on siipi, niin ne saa. Tällainen tuosta on helppo sitten kerätä ja panna seipäälle. Käytiin kanojen kanssa hakemassa muutama vanha heinäseivästä se. Saatais nämä pystyyn. Vähän heinää tähän. kapulan teko. Joo, piti hakea pari tolppaa vielä lisää ja niihin pitää tietysti tehdä kapulat. Mä otin tämmöiset vanhat oksat tosta valmiiksi kuivat ja niistä vuolen vähän sinne päin. Heinäsato yllätti viljelijän. Juu, oli enemmän heinää kuin mitä olin kuvitellut, että olin jaksanut niittää. Parempi näin päin. Kaneelle tulee se heinä. Kaneelle. Yksi vielä. Täytyy myös vähän terottaa, että menisi helpommin. Täällä on niin karkeata tai tuommoista isolehtistä tämä heinä, että sehän ei meinaa mennä seipäille. Mulla ei ole niitä kärkiä, mitä voisi käyttää, laittaa tähän päälle. Terotetaan puukolla vähän se. No niin, eiköhän se piisaa. Sitten otetaan toinen. No, tämä onkin ihan tylsä. Tämä kärki mennyt poikki. Sitten sovitetaan kalikat. Juu, kato se menee siihen ja mites se tämä? Kyllä aika hyvin ulkomuistista sain menemään tuon koon. No niin, se on siellä. Mut sitten nämä seipäät on kauan seissyt jossain. Tämä alapää on tämmönen. Eli seissyt maata vasten, niin on vähän märääntynyt. Pitääpä ottaa kirves käyttöön. Ja toinen. No, tää ei olekaan niin paha. Joo, ne oli siinä. Siellä se Mirja on vähän kääntämässä heiniä, että saadaan ne pikkasen kuivumaan toiseltakin puolelta. Ja
sitten sen jälkeen seipäille. Lumilapiolla on töitä näin kesälläkin. Välillä pitää sahalta siivota puruja pois, että mahtuu tekemään uutta tilaa. Mullahan on vielä muutama tukku tuolla pangolla. Hyviä kuivikkeita tuonne kanalaan. Joo, näin ne hukkaan. Hyviä kuivikkeita. Näissä sahanpuruissa ei ole öljyä niin kuin moottorisahan puruissa. No niin, se on täys, ei kun tyhjätä. Sulla on esterata. Oh. Ei mistä kiertää. Vallu on nyt kesälomalla. Sillä on pitkät kesälomat. Tässä ei voi kuvata, kun pitää nostaa.
No niin, saatiin heinätyöt päätökseen. Tämä urakka kesti varmaan kokonaista tunnin. Joo, tunti ehkä vähän päälle. Et kyllä sitä niin kuin arvostaa semmoisia ennenvanhaisia ihmisiä, mitkä on elämänsä tehnyt ja siinä ei ole 1 tunti riittänyt, siinä ei ole varmaan mennyt monta viikkoa kun on tehty, niin kyllä se on raskasta hommaa ja jos on kuuma ja varmoja. Tämähän oli ihan lastenleikkiä, että ei yritetä mitenkään tässä nyt näyttää, että oltaisiin jotain heinäntekijöitä. Ei. Niittäminenhän tässä tietysti kovin juttu ja nyt ne on kuivunut pari päivää tässä maassa ja nyt seipäälle. Tämä meni leikiten, tämä ei ollut niinku mitään, mutta tähän tuli 5 seivästä, mutta sitten pitäisi tehdä 500 tai 5000, niin kuin niitä on maatiloilla tehty, niin sitten se on pikkasen eri. Ja sulla meni arvio ihan pieleen, sä veikkasit, että 3 seivästä riittää. Niin, mä ajattelin, että 3 seivällistä tulee, mutta tässähän oli tätä ainetta ja hyvä näin. Niin tässä on kaneille syömistä pitkäksi aikaa ja jos vaan tässä kelit sallii, niin aion vielä niittää kyllä vähän lisää. Ja viimeksi on haravoinut ja pisti varmaan seipäillekin silloin. Siellä Liikasenvaarassa, kun asuttiin vuonna 2000, niin siellä tehtiin omalta pellolta ja sitten tehtiin naapuri Heino Liikasen pellolta tehtiin kanssa. Joo, ja Veijo Tiermaksen pellolta tehtiin heiniä ja mistä niitä saatiin ja tehtiinkin. Että... Ja se tuntui jo, niin kun silloin mä muistan, kun kaupunkilaisena oli just vajaa vuosi sitten olin tullut sinne, niin sanoin, että se heinänteossa ei ole mitään romantiikkaa. Oho, mukava puuhaa tämä on ja niin kuin tänään täydellinen keli. On pilvessä, on joku mitä on 15-17 lämmintä ja vähän tuulee, tässä ei ole hyttysiä, ei paarmoja, ei tuu hiki tänään, niin tänään on täydellinen keli. Piti vielä sanoa siitä Liikasenvaaran heinänteosta se, että kun siinä oli se pointti, että joka päivä sato. Ja kun me oltiin heinät niitetty, joka päivä sato, joka ikinen päivä ne valtavat, mutta pellot piti kääntää heinät toistepäin ja se oli ärsyttävää. Joo, oli ja silloin piti aika paljon tehdä heinää, koska meillä oli hevonen ja kuten vanha kansa sanoi, niin hevonen syö kuin hevonen. Ja sitten oli lampaita ja sitten muutama vuohi, niin kyllä meillä muutama lato piti täyttää sillä heinällä, että kyllä sitä piti niinku tosissaan tehdä. Tämä meni hyvin. Tämä meni mukavasti. Tämä oli kiva veryttelyä. Ja laitapa heinäseipäiden luovuttajille terveisiä. Yeah, then I want to say thank you to John from Tornak. Thanks for the hay poles. It was you who gave us these old hay poles. Now I just fixed them a little bit and now we have hay on them. So thank you, John. And great things to the whole family. Kiitoksia. Heippa kaikille. Heippa! Silloin menee hyvin, kun saa tuon matalan apilankin tuolta niitä. No, saatko se? Sillä on tuo tasainen maa. Sillä on mättä kumppu. Onko se tärkeintä, että on semmoinen niin tarpeeksi matalalla ja se on semmoinen yhtäjaksoinen veto, ettei mikään nykäsy? No niin, mä sitä näin.
niin. Tähän sitten olisi, joo, tulkaahan se. Hirveä. Kaikki 10 on tässä. Tämäkin se oli. Täällä on verkkopäähaukka, ei pääs tulee. Niin. Tuo vihreätä sen verran, että ei lopu ihan heti.